Tässä kun mä hoidan hevosen ennen lastaamista, mä samalla tarkistan, että hevonen on kuljetuskunnossa. Ihan jo siitä, kun haetaan tarhasta, niin sieltä kun haetaan tarhasta, niin että yleisilme on semmonen tavallinen ja eloisa ja silmät kirkkaat ja niin poispäin. Ja varmasti jos nyt tässä kohtaa huomaisin, että olisi yhtään mitään uupumista tai lämpöä, suu tuntuisi lämpöiseltä tai taipeet, niin mittaisin kuumeenkin, että varmistelisin, että ettei ole mitään. Se on sitten tietysti vielä eri asia, jos lähdetään vaikkapa eläinlääkärissä käymään. Siellä joku kutittelee. Tietysti usein kun lähdetään reissuun, niin ne on kisareissuja ja silloin hevosta puunataan paljonkin, mutta minimivaatimuksena on melkein noi suojat jalkoihin, niin ettei pääse kolhimaan sitten siellä sivuaskeleita ottaessaan. Niin, tää on paras osuus.